jos sä haluat löytää kesäksi tosi hyvän aurinkosuojan, niin mä suosittelen tätä Dynamic Skin Recovery SPF 50. Tää on ihan sika hyvä. Tää on Dermalogicalta. Mulla on tää ammattikokona, mutta tätä siis saa semmosena kuluttajakokonakin. Mut siis ihan superhyvä. Tää on oikeastaan niin kuin semmonen kiinteyttävä niin kuin päivävoide, missä on sitten toi suojakaroi 50. Ja mulla ainakin tää ihan superhyvin niin kuin supistaa esimerkiksi ihovuokosia, tekee ihosta niin kuin tasaisemman. Ja sit tää on vaan niin silleen, tää ei haise pahalta, tää käy ihan sika hyvin meikinkaa, ei lähde sille rullaantuu. Tää on vaan siis ihan best. Mulla on ollut erilaisia aurinkosuojatuotteita niin kuin eri brändeiltä, mutta mä oon aina palannut tähän, koska tää on superhyvää. Laitetaan tätä iholle. Ja siis tiedättekö te, kun monessa aurinkosuojatuotteessa on se, että ne on sellaisia aika vaaleita, niin tässä ei tuu sitä ongelmaa, että taisi semmonen vaalea. Tää on semmonen aika paksu koostumukselta, että jos sä tykkäät semmosista tosi ohuista koostumuksista, niin sit tää ei oo sulle. Mut mä ite tykkään, että se on ihanan kosteuttava. Sitten tää jättää mun mielestä ihanan sen terveen hehkun tonne iholle. I'm obsessed.